aina vitun täynnä tämä paikka. Freerideria tullut pukkaa tuossa aivan päivän. Kaaosta kyytissä niin perusti. Isät ja pojat lähtenyt liikkeelle. Joo, niin oli. Niitä menee ees taas tuossa. Kyllä. Tuossa se tulee kuulossa. Mikä tuo on tuo? Tuo rekka, tuo mitä me kattoo, mikä kuljetus se on? Soidin kuljetus. Ei ollut Juupaloma soraa. Eikä tätä kokkoa vähän. Miltä tämä näyttää tämä homma? No, onneksi aurinko paistaa, se on niin ainoa positiivinen asia. Tuosta mettästä voi katsoa, niin siellä kanervat paistaa tuolla. Siellä on pojat taimikko. Sinne älkää menkää. Siellä näkyy muutama tuommoinen. Ne käy naakimassa tuon päälle ja niin käyn paistaa makkarat. Niin tuu paljasta. Tuonneko sieltä jotain? No joo, se on sanoo se Pilkkijärvi tässä lähellä, nämä Pilkileen. Niin. Sehän tässä oli tarkoitus. Kyllä. Se oli aivan väärin, me Pilkille me ollaan tullut. Joo. Minä vähän luulen, että ei tämä tästä niinku paskemmaksi enää tämä päivä mene. Ei, mutta nyt kuitenkin pidän mielessä, että odotukset on pyöreän nolla. No. Viime viikonlopun pettymyksen jälkeen. Niin... Miksi piti lähteä? En tiedä. Oikeesti? En tiedä. Ei täällä oo. Ei. Tää on ei ole lunta. Ihan höpöä. Ei ole. No, ei kai siinä. Tänne on tultu niin. Lähdemme katsomaan sitä ei oo lunta. Näin on. No niin pojat. Täällä sitä tosiaan taas ollaan ollaan reissun päällä ja tällä kertaa lähdettiin vähän kauemmas. Niin on mertailemassa kalaa. Odotukset on aika lailla pyöreän nolla. Luntahan ei ole tullut sitten viime reissu, niin oliko 6 senttiä? 6 senttiä tullut ja tosiaan rykästiin tuosta aamulla tuosta Haaparannalta. Mekin olen lähtenyt jo eilen illalla kotoa ja aamulla lähettiin. Meillä on 4 tunnin siirtymä tuossa tähän paikkaan ja siellä kuulemma on tuolla yksi semmonen vaara, mikä voisi olla hyvä. Lähdetään se katsomaan. Ja meillähän on täällä meillä on Asko ja Antti ja sitten tuolla toisella pesänkillä siellä on Jukka ja Mikko siellä ja tämmöisellä kokoonpanolla. En tiedä, jos nyt ei löydy lunta, niin sitten ei tarvi lähteä ennen seuraavaa 30 sentin vaiheessa. Ja tämä on niin siinä vaiheessa niin nähty tämä homma. Jaa, niin mulla pitää perkele auton ovet laittaa taas loossiin. Onko mulla täällä mitään tarvekaluja? Kylläkään mulla on kaikki matkassa. Ja ovet lukkoon ja vittu kun katsoppa kun ruostekukka tullut rinttariin. Miten on mahdollista? Saatana, että se kyllä tietää ensi kesäksi taas hommia. Herran jumala silloin kulut. Saa peltiä vääntää sormet veriin. Semmosta se on. Avaimet sinne ja nyt on selppää. Täällä on kaikki kunnossa. Ei muutakaan rock'n'roll, joko ne jätkät painuu tuonne metsiin. Meikäläinenkin tosiaan tällä kertaa vähän niinku perässä roikkujana täällä. Mutta on meidän Mikko, joka tietää vähän paremmin tämän seudun. Pitää Mikon perässä vähän meitä. Milloin täällä kello on?
Jaha, No niin, hei. päivää. Rämäryhmä Täällä näkee tuttuja. Justi sä tossa hyvää, että ketään saatanan potunnosta. Kirjoosittako, että joku saatanan potunnosteella on? Saatanan taimikon polkijat. Tuossa se Jyrkkä on tossa suoraan kun puottaa alas ja siitä on, se on jyrkimmillään just tässä. Jaha. Se vähän loivenee tuonne käsin ja tuonne käsinkin se vähän loivenee, mutta tässä on ajamista ihan Joo. kamppaamista. Samaa jälkeä on. Mie just sanoin pojille, että kun me pääsen tähän, niin mie vielä ristiin tuon 3 kertaa, jos on siinä. Jaha, mikä vasta täällä on? Aika jyrken näköinen. On helkeet. On siinä hyvän näköinen terma. Tässä on vissiin luntakin saatana. Ai että. On kyllä. Kyllä nyt kelepaa. Luulisin aina. Toivon aina. On hele ketteltä menee muuten. Melekos tiipiksi tämä se. Ei helvetti. Ei tästä pääse pätkänä ylös. Voi muuten teettää aika paljon kun nousi. Ei sarkatti päässyt puoleen mäkkeen. On siinä metri lunta tuossa. Jumalauta mikä paikka. Ei täältä pääse pois. Vittu tää hengästyttää. Pitäisi jostakin löytää oikein semmonen paikka, että mistä pääsee jopa ylös. Mulla tökkää tuohon, en pääse edes puoleen väliin rinnettä. Se on aivan hytti pystys. Alkaa mennä ylös ja alkaa sitä kivikkoa. Niin joo. Niin se alkaa se, eikö se tule se puuraja siinä? Joo. Mihinkä pojat meni se? On sillä joku hoploppi tuolla päässä? Ei se mikään hoploppi. Kyllä se loivenee kun menee tuonne. Joo. Sitten niin se lähtee kääntyyn tuonne pohjoiselle. Joo. Tässä on hyvä puoli tässä rinteessä, että mä pääsen kuitenkin kiertämään, että jos ei pääse ylös. Pääsee. Ei tuoltakin. Joo. Tämä oli kuitenkin yllättävän. Mie luulin, että tämä on niinku avonaisempi. No joo. Te olette hehkuttanut aina, että tämä on niin avonainen, mutta minusta tämä on aika tiheä. Me ollaan eniten aikaisemmin se, mistä me tultiin nyt ylös, käy se loiva. Niin. Joskus on tästä lunta ollut niin paljon, nyt eikä sitä huonomteltu ajamaankin. Mutta on saanut sinkki suorana sahata, että pääsee ylös. Joo. Ei täällä ole poika mitään puhetta. Ei, mutta siitä loivasta. Niin se on loivasta, joo. Siitä komennut päästä. Joo, tästä ei kyllä satana niinku, pitää löytää kyllä hyvää välemä, että pystyy. Vaikka tuppinurin veät tuolta koko ajan, niin se on niin hytti pystyssä tuossa mennä, että se ei vain nousi. Jos se muuttuu tuolla perällä, se niinku paremmin nousee ylös ja sitten sä saat siinä, normaalisti se on alkanut kantaa tuo perse tuossa. Paljon se vaikuttaa. Joo. Paljon ketterää. Jännä, että miten se vaikuttaa. Vissi se laahaa se perä sitten niin paljon lumessa. Häätyy tehdä. Jotenkin se perää tulee tuolla niinku perkele peräisin, niin se niin. kääntää tuolla. Sehän on naamattoman pitkä vakio. No,
7 tuumaa pois. Joo, se on, muistaakseni se on pitempi kuin 162 kattivakio. Niinkö tunnelit? Huhhuh. Tuomaata vähän tatsi hukassa, mutta parempi ottaakin vähän siemeniä. Joo. Tässä käydä katsomassa tuolta, että onko tuolla vähän loivempaa. Tässä ei oikein ole tämmöiset pätkäkelit. Vittu se menee näillä kohin, se menee aivan hullun jyrkäksi. Musta tuntuu, että ei mulla ikinä tästä ylös asti päästykään. Niinkö? Me kävin siinä, missä alkaa se kallion reuna tuossa. Jostakin tästä me kävin. Me menin kerran, me löysin hyvän välämän äsken. Niin. Joo, joo. Kyllä sitten pääsis ylös, mutta kukaan hullu sitten nyt, jos olisi Aleksia painaa riskillä kaasupohjassa, niin tähän se nousisi. Niin joo. Vitun pöliä. Joo, on täällä vähän semmosia sattumia aina välillä täällä. Kuten sanottu, että en mä semmoista mettää tiedä, mikä olisi niinku tennispelukenttä. Niin. Kyllä ne harvassa on. Aina siellä joku on. Kivi tai kantto. Ei vain vaan! Kyllä se 105 nousee. Mättäitä kyllä tuo. Oi vittu. Mitä nyt tapahtui? Niin se lähti tuo tappana. No. Pitää vähän tauko. No Mikko sitä klimiä hakee? Eikö me haastiin vaan kypärähupuun? Jaa, silläkö se korjaantui tuo? Meillä on hukkaannut sen kypärähupuun johonkin. Mikä on? Ei mie, kyllä mie tässä Jukalle justiinsa totesin, että kyllä tää vielä menee. Minun pitää tämä naru, tämä lähti viime keväänä helvettiin, se repesi se tuo narun kiinni. Niin. Mulla on nyt tämä tässä... Tää vielä yhden vuosikymmenen mennyt. Se pitää alkaa keväällä kattelen käytettyjä haalareita heti tuota blokketista. Käytetty on päivän sana joo. Niin jo. Se on niinku mullakin tämä, kun on tämä 80 käytetty haalari, niin tämä on palvelu monta vuotta. Joo. Ei mitään heikkoa. Ei se ei mitään järkeä kyllä ostaa uutta. Ei, kannattaa, mutta voihan sen tietenkin laittaa sen klimiin 3 tonnin haalari ja ostaa vielä siihen kylkeen, saapii varmaan kaupan päälle sitten sen tonnin teippisari. Klimiin teipi. Tässä saatana ensimmäisellä reissulla reppii tänne jonne. Niin on, ja sitten katsotaan jossakin närreen kyljessä, että voi vittu kun lähti tarrasta palaa. 100 € tippu siihen.
Tässä on nämä kelekkoja, että saa laittaa maalailemaan niitä pikkusia makeen rälläköintin jälkeen. Eipä ne tuolta paljon näe. Niin jo, on aivan turhaa ajaa. Kyllä minä olen kaikki maalannut. Maalasitko se? Pultin kannakki maalasi. Ei saatana. Totta kai. Kato nyt kuinka siisti mulla on, kaikki on mustaa ja ei näy yhtään missään mitään alumiinijuttuja. Pyyhkäsenkö mihin nekin? No, mulla on vielä kun leittiin jäljet tulla. Hyvä, että siellä rälläketi lippunut, mutta milliä sivuhun, kun painanut tuon tunnelin pois. Mihinkähän on menossa? Jaa, tästä pääsee katila ylös. Vittu, in my dream! Mä saatana pystyy. Täällä on kyllä lunta. Tuossa voisi olla. Saisi vaan vielä jostakin vauhtia. Ei voi nous! Ei voi nous! Mutta konepellinen makka. No mulla kanssa on. Mulla on mennyt 2 akkua jo. Missä Mikko? Se on varmaan jossakin tuolla. Myös oli tuolla. Ei vittu kun on jyrkkää, niin vittu katsot täältä alhaalta käsin. Niin. Häh? Aivan naamaton saatan. Alas tulee nyt, jos tulee mitään, niin voi jumalauta nyt katsoa. Mä noin ekaan kerran alas, että ei helvetti tältä pääse ylös. No haisee manki. Onkohan Mikko jumittanut tuohon? Mutta näyttää, että se on tuolla. Häh? Se näyttää mulla Mikon tuonne. Mutta vittu, että tuossa on kyllä harvaa, häh? Kato. Helvetin hyvää senssi. Tuo on materiaali. Saa nähdä, toivottavasti ei ole mennyt pilalle kaikki. Mulla on nyt kato se hypersmuutti poissa. Niin. Se on kaikki paskari. No voi vittu, eikä saatana refleksiä ole sen verran. Perkele! Ja metrilunta.
laskeutunen katto. Ootapa tulla auttaa. Vittu miettikö olis jamaa. Johonkin käsiin. Mie tulee siihen. Kun mie pääsen tästä näin pääsen tuohon. Pojat on ajanut kolarissa. Tässä on niinkö... Äläkä nyt lähe mihinkään, kun mulla on kypärä. Mie tulee tuohon vie. Eikö tulet kiskomaan tästä? Mie tuohon viereen. Etkä ajaa, kun pidät siinä se Etkä aja. Teillä on paha päivä. Vituuttaa saatana, kun aina vittu jo. Heti kun aukeaa tämä maasto, niin soit kiinni. Haasteita paremmin. Alkaa ne käymään jo voimia. Joo, hieno päivä tästä tuli. Kuitenkin. Ei nyt aivan optimaalinen ole tämä lumi sillain, niin varsinkaan tämmöisellä lyhyttelaisella vehkeellä, mutta no. Asko teki pesään tuonne. Se oli semmonen bow-tie vai re-entry-yritys tuossa. Niin tosiaan tämä lumisi. Se on vähän tämmönen sokeri, että ei meinaa tälle pätkälle löytyä pitoja, mutta sitä on kohtuudella. Tässä on varmaan joku 80 senttiä kaiken kaikkiaan. Ja mäki on mahtava. Kattokaa ne helvi. Se on aivan upea mäki. Ja tässä keleppo. Ei ollut nyt pettymys kuitenkaan. Se kun lähdettiin nolla odotuksella tänne, niin tästähän tuli aivan hyvä päivä. Toistaiseksi ei ole vielä mitään hajonnut, kun puutetaan puuta tuosta. Vielä jaksaa puoli tuntia tahkota, sitten alkaa olla akkukin. Eikö tuo muistikorttikin täynnä, niin sama lähteä kotiin. Ja katsellaanpa, miten se tuo Asko selviää. Sahaa vispaa. Sieltä se tulee esiin. Alaoksia vähemmän. On niitä vain tarttunut. Helvetti. Hyvin menne. Hyvin menne. Joo. Joo. Kävin tekemässä Maijaa tuolla vähän sen. Kyllä, me katsoin, että sulla on pesäntä, kun on menossa taas tuo. Komia pesää sitten tuli, lähti siinä pääsee vaikka kodittomat asumaan. Kuusen sisällä semmonen vahva ranka. Joo. Se jäi tälle Niin. kivaretin teki toiselle puolelle. Niin. Joo. Mie nostin kelekkaa vähän taaksekäsin ja otin suksen siitä ja Kyllä. irti. Et ottanut millään talajalasta sieltä? Enkä käyttänyt sahaa tai mitään semmoista. Mie suunnittelin, että pitäisikö se lähteä naakimaan tästä vilttoa tuonne toiseen päähän. Sittenhän se alkaa melkein päivä olla täys. Kyllä. Niin se on. Niin se on tehtävä.
sinne. Tehdään niinku pesää niinku asko. Ei sen. Olisi ollut turha haastava tuumaa. Huhhuh. Ja sait tatsin päät. Joo, alkaa pikkuhiljaa lämpiämään. Pikkuhiljaa lämpiämään tälle päin. Alkaa vaan happi loppu. Just sanoin, että mie tuota katila pääsis täällä mihin. Joo. Sehän nousi tuostakin niin iloisesti. Saskosta havainto. Häh? Se tulee perässäsi.